Viime viikkoina koronavirus on pistänyt meidän elämän totaalisesti uusiksi ja aiheuttanut ennenkuulumattoman poikkeustilan myös Suomessa. Monien arvioiden mukaan maailma tulee muuttumaan jollain tapaa myös ihan pysyvästi, vaikka näitä tapoja ei vielä varmasti tiedetäkään. Kun tilanne on tämä, niin on kiinnostavaa ja ehkäpä hyödyllistäkin palata takaisin ja tarkastella muutamaa esimerkkiä siitä, miten erilaiset kulkutaudit on ajan saatossa pystynyt vaikuttamaan historian kulkuun. Välillä ehkä yllättävilläkin tavoilla. Tässä videossa siis kolme merkittävää epidemiaa 1000 vuoden aikajaksolta, alkaen 500-luvulta ja päätyen 1500-luvulla. Tervetuloa mukaan! Bysantti eli Itä-Rooma oli eräs maailman mahtavimmista valtakunnista, joka 500-luvulla vahvistui entisestään vallatessaan takaisin entisiä Rooman valtakunnan alueita lännestä. Pahimmalla mahdollisella hetkellä se kuitenkin kohtasi näkymättömän vihollisen, joka katkaisi tämän nousukauden kammottavalla tavalla. Vuonna 541 Egyptissä, Pelusiumin satamakaupungissa, havaittiin mystinen kulkutauti. Seuraavan vuoden keväällä tauti oli ehtinyt Konstantinopoliin, eli nykyiseen Istanbuliin ja silloiseen Bysantin valtakunnan pääkaupunkiin. Se saapui kaupunkiin luultavasti viljaa kuljettavissa laivoissa, rottien ja niissä elävien kirppujen mukaan. Pian tajuttiin, että nyt oltiin jonkin poikkeuksellisen äärellä. Seuraavien vuosien aikana jopa 40% kaupungin väestöstä koki karmean kuoleman taudin kourissa. Koko Euroopan ja Välimeren väestöstä menehtyi mahdollisesti 1/4. Kyseessä oli siis historian ensimmäinen luotettavasti tunnettu ruttoepidemia, joka tunnetaan nykyään Justinianuksen ruttona. Nimi tulee epidemia-aikaa hallinneesta keisari Justinianus ensimmäisestä, joka ilmeisesti myös itse sairastui tautiin. Mitä tauti sitten aiheutti? Aikalaiskuvauksen mukaan se alkoi kuumeella, jonka jälkeen alkoi ilmestyä paiseita eri puolille kehoa. Potilaat saattoi hourailla ja vajota koomaan. Tauti eteni usein nopeasti ja aiheutti kivulian kuoleman. Aikalaiskertomusten mukaan tauti tappoi pahimmillaan 10 000 ihmistä vuorokaudessa, pelkästään Konstantinopolin kaupungissa. Myöhemmät historioitsijat on veikannut, että päivittäinen kuolleisuus olisi ollut hieman alhaisempi, noin 5000 henkeä päivässä. Kuolleita oli joka tapauksessa niin paljon, että uusille haudoille ei enää ollut tilaa. Ruumit piti jättää lojumaan pinoihin ja koko kaupunki haisi kuolemalle. Rutto heikensi Bysantin valtakuntaa sekä taloudellisesti, sotilaallisesti että kulttuurillisesti. Tappaa suuren osa sotilaista, maanviljelijöistä ja veronmaksajista. Tutkijat on kiistellyt ruton vaikutuksista pitkällä tähtäimellä, mutta monen mielestä se katkaisi Bysantin vallan laajenemisen tehokkaasti ja vei valtakunnan voimat juuri kriittisellä hetkellä. Keisari Justinianus ensimmäinen ehti vallata tärkeitä alueita Italiasta ja läntiseltä Välimereltä, mutta ruto heikentämänä näitä maita ei pystytty pitämään hallussa kovin pitkään. Eräiden näkemysten mukaan Justinianuksen rutto nopeutti koko Rooman valtakunnan lopullista romahtamista ja vaikutti näin merkittävästi koko Euroopan historiaan. Mustasurma on meille varmaan se kaikkein tutuin tauti historian lehdiltä. Tämä tauti piinasi Eurooppaa, Lähi-Itää ja Pohjois-Afrikkaa 1300-luvun puolivälissä ja tappoi eri arvioiden mukaan 30–60% koko Euroopan väestöstä. Tauti levisi Eurooppaa Aasian suunnalta keskiajan kauppareittejä pitkin. Tämä tauti oli tehnyt useiden vuosien ajan jo tuhojaan tuolla Aasiassa, kun mongoliarmeija aloitti Mustanmeren rannalla sijaitsevan Kaffan kaupungin piirityksen. Vuonna 1347 joukko italialaisia kauppiaita sitten pakeni Kaffasta laivoillaan, kuljettaen ruton mukanaan Sisiliaan ja Italiaan. Pian tämän jälkeen mustasurma oli jo levinnyt Ranskaan, Saksaan, Espanjaan, Portugaliin, Englantiin, Skandinaviaan ja lopulta lähes koko Eurooppaan. Samaan aikaan tauti levisi myös laajasti Lähi-Idässä, Afrikassa ja Venäjällä. Harvasti asuttuun Suomeen mustasurma ei ilmeisesti ehtinyt. Ruto-aikaa elänyt kirjailija Giovanni Boccaccio kuvailee taudin oireeksi paiset, jotka voi kasvaa jopa omenan kokoisiksi, sekä mustat laikut ihossa. Lisäksi potilailla oli akuuttia kuumetta ja verisiä oksennuksia. Monet kuoli 2–7 päivän kuluessa. 1300-luvun lääketiede oli uskomuksiin perustuvaa ja kehittymätöntä, eikä potilaita juurikaan pystytty auttamaan. Aikakauden menetelmiin kuuluu esimerkiksi suonen iskentä eli veren vuodattaminen laskimosta,
hierominen sipuleilla tai yrteillä sekä arsenikin ja elohopean juominen. Monet uskotaudi olevan Jumalan rangaistus syntisille, saatanallinen juoni tai juutalaisten aiheuttama. Tämä fanatismi johti pahimmillaan juutalaisvainoihin tai jopa köyhien ja ihotaudesta kärsivien tappamiseen. Ruttoepidemian jälkeen Eurooppa ei ollut ennallaan. Tarkat luvut on epävarmoja, mutta monet tutkijat on sitä mieltä, että Euroopan väkiluku putosi noin puoleen 4 vuoden aikana. Pahimmilla alueilla kuolleita on saattanut olla jopa 80% väestöstä, kun taas tietyt syrjäisemmät seudut selvisi reilusti vähemmällä. Useat tärkeät kaupungit, kuten Pariisi, Firenze ja Hampuri, menetti 50-60% väkiluvustaan. Vei 200 vuotta ennen kuin maanosan väestömäärä palautui entiselleen. Lähi-idän väestöstä taas noin kolmanneksen arvioidaan kuolleen tautiin. Kuolemien lisäksi taudilla oli myös monia muita vaikutuksia maailman historiaan. Työvoimapula aiheutti muutoksen työläisten asemassa, säätyihin ja yhteiskuntaluokkiin perustunut järjestelmä romahti ja taloudellinen hyvinvointi yleistyi. Kirkko menetti asemansa ihmisten elämässä, koska se ei ollut pystynyt suojelemaan kansaa rutolta. Lääketiede otti suuria harppauksia eteenpäin, koska ruton myötä vanhat opit oli todettu tehottomiksi. Tieteelliset lähestymistavat nostettiin ihanteeksi, kirurgia kehittyi ja hygienian arvostus lisääntyi. Näin tämä tauti toimi hirveänä, mutta ehkäpä tarpeellisena sysäyksenä kohti modernia maailmaa. Vuonna 1519 espanjalainen Hernán Cortés saapui Meksikoon ja alkoi vallottamaan aluetta eurooppalaisen vallan alle. Voimakkain mahti alueella oli Aztekit, joiden pääkaupunki Tenochtitlan oli jo koko Amerikan suurin. Vaikka tarkkaa väestömäärää ei tiedetä, uskotaan, että se oli samaa kokoluokkaa Euroopan suurimpien kaupunkien kanssa. Monet tutkijat ovat arvioineet, että kaupungin väkimäärä mitattiin sadoissa tuhansissa. Matkan varrella Cortés solmi liittoja Aztekien viholliskansojen kanssa ja kasvatti armeijaansa. Lopulta hän saapui Tenochtitlaniin marraskuussa 1519 ja Aztekin valtakunnan hallitsija Montezuma II otti tulijat vastaan rauhanomaisesti. Cortésin joukot otti kuitenkin hallitsijan panttivangiksi. Näin he turvasi selustansa Aztekien ylivoimasta armeijaa vastaan ja pystyi pitämään heidät yhteistyöhaluisina. Olot kaupungissa ei kuitenkaan pysynyt rauhallisina kovin pitkään. Montezuma menetti valtansa ja lopulta myös henkensä. Monien vaiheiden kautta tilanne päätyi espanjalaisten paniikinomaiseen vetäytymiseen pääkaupungista seuraavan vuoden kesällä. Suuri osa Cortésin armeijasta ja liittolaisista kuoli pakomatka aikana ylivoimaisen vihollisen kourissa. Cortés ei kuitenkaan luovuttanut, vaan alkoi koota armeijansa uudestaan ja solmi yhä uusia liittoja alkuperäiskansojen kanssa. Mutta kun hän vuonna 1521 johti joukkonsa takaisin kohti Tenochtitlania, jotain outoa oli tapahtunut. Kaupungissa oli riehunut 70 päivän ajan joku mystinen kulkutauti, joka oli heikentänyt voimakasta valtakuntaa olennaisesti. Erään arvion mukaan neljännes tai jopa puolet alueen väestöstä oli kuollut, mukaan lukee Aztekien silloinen hallitsija ja suuri osa armeijasta. Tragedian aiheuttaja oli iso rokko, jonka espanjalaiset oli tuonut mukanaan Meksikoon. Tauti oli tappava vaarallinen myös Euroopassa, koska tuohon aikaan ei tietenkään ollut rokotteita, mutta Amerikan alkuperäiskansat oli vieläkin haavoittuvammassa asemassa. Isorokko oli nimittäin Amerikassa täysin tuntematon tauti, eikä paikallisilla ihmisillä ollut minkäänlaista vastustuskykyä. Aikalaiskuvausten mukaan Aztekkejä kuoli tähän Amerikan ensimmäiseen isorokkoepidemiaan ihan kasoittain. Kun kaikkia ihmisiä ei pystytty hautaamaan, kuolleet jätettiin taloihinsa ja seinät kaadettiin heidän päälleen. Taudista heikentynyt yhteiskunta ei myöskään pystynyt huolehtimaan ruoantuotannosta, mikä johti ihmisten nälkiintymiseen ja kuolemien lisääntymiseen. Aztekien kaupungit toisensa jälkeen kaatui eurooppalaisen vallan alle, ja lopulta saman kohtalon koki myös heikentynyt pääkaupunki Tenochtitlan, joka antautui kuukausien piirityksen jälkeen elokuussa 1521. Alkuperäiskansojen jumalankuvat revittiin alas ja korvattiin kristillisillä symboleilla. Kaupungin yläluokka surmattiin lähes kokonaan ja rakennukset tuhottiin. Aiemmin mahtavan Tenochtitlanin raunioille rakentui sitten nykyinen Meksikon pääkaupunki. Eurooppalaisten suurta voittoa ja mantereen valloitusta edisti siis suuresti tahaton tautien käyttäminen aseena.
Myöhemmin saman kohtalon koki esimerkiksi voimakas Inka-valtakunta, johon isorokko oli ehtinyt levitä jo ennen espanjalaisten sotilaiden saapumista. Sama kohtalo seurasi alkuperäiskansoja yksi toisensa jälkeen. On arvioitu, että eurooppalaisten tuomat taudit saattoi surmata jopa 90-95% Amerikan alkuperäisväestöstä. Vaikka Amerikan eurooppalaistuminen oli ehkä ajan saatossa väistämätöntä, voidaan olettaa, että ilman isorokkaa ja muita tauteja se olisi ollut selvästi hitaampaa. Paljon kiitoksia, että olitte mukana. Uusia videoita on tulossa monenlaisista kiinnostavista aiheista, eli laittakaa kanava tilaukseen, kommentoikaa, pysykää kuulolla. Palataan, moi!